Kaikkea parasta. Radio Suomi Pop. Vasta kerettiin uutisoida, että nyt on tulossa viimeisen päälle kova keikka. Tsiikka aikoo täyttää Helsingin ainoa jäähallin. Liput tuli sitten eilen myyntiin ja ensin keretty edes kissaa sanoa, tunnissa meni kaikki liput. Mikä fiilis jäi? Siis aika uskomaton. Se oli aika hassu fiilis aamulla, kun soitettiin, että nämä menikin nyt. Oltiin varauduttu myymään niitä tässä silleen kesä ja syksykin vielä. Niin mitäs nyt tehdään? Mitäs nyt keksitään? Ja sitten kyllä mä jotenkin olin todella onnellinen eilen, mutta ainut mikä sitten vähän varjosti, niin oli se, että tuollaisia vanhoja dikkareita, jotka oli ollut sitten jo 9:ltä kuitenkin jonottamassa, niin ei ollut saanut niitä lippuja, niin se vähän jää jotenkin mietityttää, että ei tosiaan millään hurskastellut, vaan ihan oikeasti, niin että kun jengillä oli paha mieli, niin sitten tuli vähän itsellekin sellainen, että hitto. Kyllä siitä oli vähän puhetta tosiaan, että moni jäi nyt ilman lippua. Mutta, mahdollistahan on tietysti järjestää toinenkin keikka, ja mikäli ymmärsin oikein, niin Helsingin jäähallissa ei ole seuraavana päivänä sitten yhtään mitään, että sen voisi varata myös toiselle keikalle. Joo, noita keloja on nyt hyvä heitellä ja vähän mietiskellä, mutta pidätellään vielä, mietitään asiaa, mutta kyllä se kuulemma vapaa ainakin olisi. Kun puhutaan naismaailmasta. Ja ei ole hirveästi, sua ei ole yhdistelty kehenkään naiseen, niin tämmöinen kysymys lähetettiin, että pystyisitkö niin sanotusti rakastumaan ihan tavalliseen naiseen, joka ei ole musiikkibisneksessä mukana, vai vaatiiko se sen, että kyseinen henkilö on siellä mukana, että hän vähän tajuaa, mitä täällä tapahtuu? Jotenkin sen verran hyvä, tai sellainen kysymys, mihin mä haluan vastata. Jotenkin ei ole tykännyt kommentoidakaan hirveästi näitä asioita koskaan, mutta mun mielestä siis nimenomaan olisi niin hienoa, että se ihminen olisi jostain muusta maailmasta kuin tästä viihdepuolesta. Että just mieluumminkin niin päin. Siinä saatiin vastaus nyt sitten, joten ei muuta tasapainottaa kuin tätä kuvia. Kyllä. Puhelinnumeron saa sitten minulta, että voi soittaa. Todellakin. Ei sentään. Ei aloiteta mitään parittelua tästä. Hei, kiitti, että pääsit tänne. Tsemppi ja toivon mukaan teet hyviä päätöksiä nyt sitten seuraavan keikan kanssa, mitä sen kanssa tulee käymään. Ja kiitos, että sain tulla. Oli kiva. Ja me palataan sunkaan asiaa, kun pussinkku ilmestyy just jossakin vaiheessa. Hyvä, kiitos. Kuunnellaan tähän Cheekin Anna Mä Meen Radio Suomi Popin päivässä. Suomi Popin studiossa Kimmo Sainio. Poppia keskellä päivää.